Terve! Nyt löydät kaikista Rajala Pro-sopeista nopeat ja laadukkaat Mitsubishi kuvakioskit. Peruskuvakoot saat mukaasi muutamassa minuutissa. Lisäksi voit tilata suurennoksia ja lukuisan määrän erilaisia kuvalahjatuotteita. Tule heti tutustumaan. Nyt esittelemme sinulle vaihe vaiheelta erään mielenkiintoisen sovelluksen. Facebook-kuvat. Voit kirjautua kioskilla suoraan Facebook-tilisi kuvakansioihin ja tulostaa sieltä kuviasi heti mukaan. Kätevää, eikö? Valitse kuvat, esikatsele, tee tarvittaessa rajaus tai muu kuvakorjailu. Maksa kuvat ja mene kotiisi. Vitsi. Saat jäädä toki pidemmäksikin aikaa. Me palvelemme sinua.